olin siinä viime videolla Vilneesin antiikkipäivillä ja mä lupasin teille palata, että mitä mä sitten sieltä löysin. Niin tässä on nyt meidän uusi ruokapöytä. Tää on lähemmäs 200 vuotta vanha, joten se näkyykin siinä. Mutta vanhaa pöytää mä oon etsinytkin ja halunnut. Ainoa vaan mitä me ei osattu ottaa siellä huomioon on tämän pöydän korkeus. Tää tulee näin seistessä mua tähän niin kuin lantioon asti. Ja on varmaan semmonen 10 senttiä korkeampi kuin se meidän vanha ruokapöytä. Niin meidän ruokatuolit ei enää sovi tähän, mutta ne ei tyyliltänsä ollut muutenkaan semmoset, mitä mä olisin ehkä halunnut tähän pariksi. Niin mä ajattelin, että mä voisin myydä ne ja ostaa tilalle uudet. Pitäisi olla vähän korkeammat tuolit. Tai sitten vaihtoehtoisesti teettäisiin vaikka tähän semmoset ihan niin kuin pirttipenkit. Niin sitten voisi molemmin puolin semmoset ja ne voisi olla sitten vähän korkeammat. Niin, mutta tää pöytä on aivan ihana, tän pinta on niin kaunis. Mä tykkään tästä todella paljon. Heti kun mä näin tän siellä, mä olin silleen, että tämä on se mitä mä haluan. Sitten mä ostin sieltä myös tällaisen pienen korin, mitä mä ajattelin, kun me kerätään aina Vellan kanssa niin paljon kukkia, kun me ollaan kävelyillä, niin tää on hyvä, kun tänne saa pystyyn sitten isompiakin kukkia, pidempiäkin kukkia. Ja sopihan tää muuhunkin. Mutta tää oli aivan ihana ja ainahan mulla joku kori tulee melkein mukaan. Mä rakastan koreja. Ja sit mä ostin yhden puulaatikon, sekin näkyi siinä mun edellisellä videolla, mutta mä oon laittanut sen jo tonne, siellä on kaikkia tarvikkeita nytten, pääsinkin kohta kertomaan kenen tarvikkeita niin siinä puulaatikossa. Ja sit me löydettiin tollanen arkku, tää on samaa tummanvihreätä kuin mitä meillä on täällä keittiön seinässä, tai ehkä tää on vähän tummempaa. Mä en tiedä miten se sävy nyt teille näkyy, mutta tämmönen mitä näyttää sisältä. Näitä ei ole vielä laitettu paikoilleen, tääkin on nostettu vaan siitä edellisen ruokapöydän päältä. Niin. Pitää tähän puhdistaa ja sitten on tämmönen pieni lokerikkokin. Niin. Mä ajattelin tän tänne ruokailutilaan varmaan tohon nurkkaan, että mä laittaisin sen siihen. Sitten on tämmönen lautashylly. Tää on vielä ihan pölyinen. Mä en ole vielä yhtään puhdistanut sitä, että se on vasta tuotu tänne sisälle. Niin tämmönen. Mitkä tää on korkea ihan niin kuin lattiasta, jos mä oon kyykyssä tai polvilleen, niin se on suunnilleen samankorkuinen kuin minä. Niin tämä aion laittaa tuohon pöydän päälle siihen eteen. Tästä puuttuu vähän jotain osia ja on vanha, mutta sellainen vanha kuuluu ollakin. Sitten on pari asiaa, mitä mä haluan näyttää teille, mitä mä oon löytänyt ja tehnyt aikaisemmin. Yksi niistä on tämmönen ihana kirjailtu pöytäliina. Mun muistaakseni, oliko tää? Tää saattoi olla, kun oli semmoset vuosisatan, ei kun noi, oliko ei se ollut sieltä. Tää taisi olla tuolta Hyvinkään antiikkimarkkinoilta, niin tää oli sieltä. Ja sit mä tein sieltä semmoisen aivan uskomattoman löydön. Mä kerroin siitä jo Instagramin puolella silloin heti, kun mä sen tein. Mut siinä oli semmonen myyjä, joka myi vanhoja lehtiä ja kaikkia mainoslehtisiä juttuja. Ja sit mä lähdin selaamaan niitä, kun mä tiesin, että mun isoäiti on ollut Eeva-lehden kannessa joskus silloin, kun hän on ollut nuorempi. Niin mä löysin Eeva-lehden vuodelta 65 ja siinä on mun isoäiti kannessa. Ja täällä sisällä oli ihan juttu sitten mun mummista ja sitten mun isästä ja isän veljestä, niin täällä oli ihan tämmönen lehtiartikkeli siitä. Siinä näkyy mun mummi ja mun isä ja sit mun isän lapsuuden koti. Tässä oli vähän just tää sivu irti, mutta siellä on mummi ja sit siellä isi pelaa jotain peliä. Mutta tää oli semmonen löytö, että en ois ihan ensimmäisenä kuvitellut, että mä sen löydän. Mutta nyt mulla on se omana.
4 o'clock in the evening. I haven't left my room, but the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I go? Kuka siellä? Kuka? Kuka siellä? Kuka siellä tulee? Hei rakkaat! Hei! Huomenta! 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 Huomenta pukkuset! Huomenta! Huomenta! Joo! Ihana! Hei! Tuo sinne! Kuinka syönyt? Osa teistä arvailikin oikein, että meillä saattaisi olla tulossa pupuja, ja niin meille tuli 2 pientä pupua. Toinen on Kerttu ja toinen on Kerstin. Ja ne ei ole sisaruksia, ehkä ulkomuodosta saattaa huomatakin, mutta ne on samalta kasvattajalta, ne on ollut ihan pienestä asti samassa tilassa, niin ne on tosi, kun tää oli tää, tosi läheisiä, koska tää toinen oli niistä vähän parempi siinä ekana päivänä, kun ne tulikin, niin se oli tuolla mökissä sisällä, ja sitten se rohkeampi haki aina sille ruokaa ja vei sinne sisälle, että sekin saa sit syödäkseen, niin se ei uskaltanut tulla, kun me oltiin vieressä, mutta nyt ne on aika, pikkuhiljaa alkaa jo tottua meihin. Meidän laitto kiva, kun tuli pupuja. Joo. Joo. Onko niissä jo pöjä? Joo. Niin on. Ne on vielä vähän arkoja. Ne vasta tuli meille. Ne ei ole ihan vielä tottunut meihin täysin, mutta kyllä ne antaa jo paijata. Ja on kiipennyt syliinkin, kun tässä jonkun aikaa ollut, niin sitten ne tulee itse syliin. Ja tulee vastaan, kun tuodaan aamupalaa ja, tai ruokaa, niin ne tulee aina tuohon portille vastaan. Sulla on siellä, ne on.